ollaan viime kuukausina saatu lukea Facebookissa ja meidän blogissa aika paljon hylkäyksistä ja laaturaportista. Mistä riittää on kysymys? No me on oikeastaan tällä hylkäysasia haluttu nostaa vähän niin kuin enemmän tapetille. Tapetille sen takia, että tähän saakka me on aika paljon puhuttu määrästä, eli porsaittenkin määrästä esimerkiksi, mutta tämä laatuasia on tarkoitus tavallaan nostaa sieltä entistä voimakkaammin esille ja kiinnittää nimenomaan sen teuraiden laatuun huomiota. Meillähän on teuraiden tietyt hylkäykset hiukan koko ajan koholla pienosessa nousussa, että varsinkin siellä osa- ja kokoruhojen ja märkähylkäysten määrät on ollut pienessä nousussa koko ajan. Ja näihin haluttaisiin tietysti entistä enemmän kiinnittää huomiota ja saada parannusta niiden osalta. Mitäs hyötyä on tuottajalle, että hän ottaa laaturaportin esiin ja alkaa katsoa sitä läpi? Joo. No se on nimenomaan tuottajan avuksi tehty tämmöinen uusi raporttipohja, josta tuottajan on tosi helppo tavallaan nähdä, että mitkä on ne omat hylkäykset ollut viimeisen 3 kuukauden aikana. Eli se ajetaan aina edellisen 3 kuukauden jaksolta. Ja sitten hän näkee sieltä myös sitä vertailua, että miten hän sijoittuu suhteessa muihin tuottajiin. Eli niiden hylkäysten osalta ainakin semmoista hyvää tietoa, missä menee itse ja missä menee muut ja mihin on mahdollista päästä. Et tavallaan tueksi siihen kehitykseen. Onko sulla vielä jotain vinkkiä tai terveisiä tuottajille, että miten laaturaportista saa kaiken irti? No kyllä se varmaan se, että ylipäänsä seuraa niitä ja on kiinnostunut niistä omista luvuista ja tietysti myös niiden muiden luvuista, että mihin on mahdollista päästä. Ja sitten tietysti totta kai me ollaan täällä HK:lla apuna, tuottajien apuna ja olla yhteydessä ja yhdessä katsoa ja koittaa ratkaista niitä ongelmia, että mitä niille olisi tehtävissä. Kiitos. Kiitos.